Hyvää huomenta, päivää tai iltaa, koska nyt katsottekaan tätä videota. Kuten varmaan jo nimestä näitte, niin tää on taas tällainen Work With Me-video, eli tällä videolla tehdään kepparitöitä. Ja mä tässä suoraan nyt aloittelenkin näin aamusta. Mulla on tossa myyntiheppa ja tilausheppa, joille mun pitää tehdä varusteet. Eli tälle miniponille tulee tällaiset vaaleansiniset enkut. Ja sitten tälle pilkulliselle tilarille tulee tällainen vaaleanpunainen nailonriimu. Joten mä aloitan sillä, että mä teen noin suitset ja riimun tässä, jotta mä saan sitten pakattua nämä hepat. Eli nämä tosiaan menee täytteiden ja kepin kanssa ja sitten näille tulee noin varusteet. Tää miniponi nyt onkin pyörinyt jo aika monessa videossa. Eli näitte ihan kun leikattiin tähän palat silloin ja sitten edellisellä Work With Me Weekillä viimeistelin tämän miniponin. Ja nyt sitten tosiaan tehdään sille suitset, jotta saadaan lähetettyä se ostajalle. Eli ootte nyt nähnyt melkein tänne koko ponin valmistumisen. Harvemmin mulla yksi myyntiheppa tai tilari pyörii näin kauan videoilla. Tässä on nyt nämä miniponin suitset valmiina. Ja sitten vaan tehdään vaaleanpunainen riimu tälle tilaushepalle. Noniin, tässä on nyt tää riimukin tehtynä. Eli tällainen ihan perus nailon riimu tälle. Nyt mun pitää hakea tuolta 2 kuolaimet ja sit 1 myyntiriimun naru, jotka menee siis tän tilarin mukana. Ja sen jälkeen mä saankin pakattua nämä molemmat. Ja katsotaan, että mitä mä sitten teen. Nyt mä jatkan sitten tän videon editointia, joka mulla on työn alla. Eli tää oli toi Work With Me Week, joka on jo julkaistu, kun tää video tulee. Eli tällä editointikierroksella lähinnä laitoin noita ääniraitoja niin kuin oikeisiin kohtiin ja vähän leikkasin niitä niin kuin paremmaksi. Ja vielä vähän nopeuttelin joitain klippejä ja leikkasin sieltä sellaisia ylimääräisiä kohtia pois. Mun pitää vielä 1 kerta käydä ihan kokonaan tää läpi. Laittaa vähän musiikkia ja hienosäätää tää muutenkin ja katsoa, että kaikki on ok. En tiedä teekö sitä vielä myöhemmin tänään, mutta nyt ainakin tarkoituksena oli katsoa nämä ääniraidat niin kuin kohdilleen. Joten editoidaan tässä nyt hetken tätä videota. Mulla on parit kunnostusprojektihepat tässä. Mulla on 2 tässä nyt täytettävänä, joten mä täytän nää ja sitten mä katson, että mitä kaikkea mun pitää näille hepoille tehdä. Eli ainakin tässä toisessa vaikuttaisi olevan aika niin kuin löysät saumat ja harja pitää kiinnitellä uudestaan ja sitten todennäköisesti korvia pitää vähän pienentää. Ne on aika ison näköiset. Mutta täytetään ensin nämä 2 viimeistäkin kunnostusprojektia tästä, niin nähdään sitten, että mitä korjauksia ja muutoksia näihin pitää tehdä. No joo, tässä on nyt tää eka heppa täytettynä. Nämä 2 projektiheppaa, jotka mä nyt jätin viimeiseksi, on aika isokokoisia, kuten ehkä huomaatte. Tälle pitää ainakin näitä korvia muokata, eli nämä on ihan tosi isot ja nämä on oikeastaan niin kuin puoliksi irti nämä korvat jo. Eli niitä pitää pienentää ja sitten kiinnittää uudestaan. Sitten mun pitää tehdä uudet silmät ja sieraimet, eli paremman malliset ja nämä on muutenkin, nämä on ommeltu näköjään valkoisella langalla. Voi olla, että mun pitää tällekin kiinnittää tää harja kokonaan uudestaan. Tää musta on kiinnitetty siis valkoisella langalla, ehkä näettekin täällä valkosta. Tää on tosi löysällä ompeleella kiinnitetty, niin varmaan parempi jos mä otan koko harjan irti ja kiinnittelen sitten uudestaan. Mutta täytetään tästä toi toinen heppa ja lähdetään sitten niin sanotusti purkamaan näitä molempia yhtä aikaa.
tässä on nyt tää toinenkin kunnostusprojekti vielä. Tää on melkein yhtä iso kuin toi toinenkin heppa. Tällä pitää vähän reikiä paikkailla, eli täällä on tosi paljon tällaisia reikiä niin kuin näissä laikkujen yhdistymiskohdissa. Korvat on ihan oikein kokoiset, mutta niitä pitää vähän siirtää parempaan paikkaan, eli pikkasen ylöspäin. Ja sitten joistain kohdista pitää tätä saumaa vähän kiristellä. Eli täällä näkyy tätä valkoista ommelta. Ja sitten silmät ainakin uusin, nämä on vähän huonommalliset. Sieraimet on ehkä ihan ok. Pitää katsoa sitten, kun sanoin silmät tehty, että uusinko myös sieraimia. Ja sitten tää harja. Joo, tääkin pitää irrotella. Tää on tällaisissa aika isoissa osissa kiinnitetty, eli näin isoissa. Mä kiinnitän yleensä ihan maksimissaan 3 jouhea kerrallaan. Tässä on varmaan 20. Joten täällä on tällaisia isoja klumppuja siis. Eli harjakin menee uusintaan. Tai siis käytän tämän olemassa olevan harjan, mutta pitää irrottaa ja sitten availen nämä solmut ja kiinnitän uudestaan. Tässä on oikein hyvä esimerkki, että minkä takia kannattaa ommella sen kankaan värisellä langalla, eikä esimerkiksi, että ommellaan musta valkoisella, koska jos se sun ommelo on löysää, niin sitten se jää näkyviin. Ja sitten ajankin saatossa, jos sitä hevosta vaikka täytetään uudestaan, niin se ommel saattaa löystyä ja sitten se tulee näkyviin, mutta tää on kyllä ihan lähtökohtaisestikin tosi huonoa ja löysää ommelta tässä, niin pitää sitä vähän tosiaan kiristellä. Ja nyt mä pakkailen, eli tässä on esimerkkinä yksi tällainen materiaalitilaus, jossa menee nailonia, tekonahkaa, velvoa, sitten tuolla on sulkia, timanttiketjuja ja sitten strasseja. Eli pakkailen tosiaan muutamat materiaalitilauksetkin tästä. Siinä on nyt kaikki tämänkertaiset postitettavat, eli pari tällaista niin kuin pikkupakettia ja sitten tuolla on tällainen isompi paketti ja sitten on noin 2 heppaa. Sitten mä lähdin tekemään noiden heppain harjoja ja mä aloitin tästä kirjavasta kaverista. Eli tälle vaan kiinnitän ton harjan niin kuin uudestaan, vähän pienemmissä osissa. Mä en tee sitä aivan niin tuuheita, mitä se alun perin oli, koska se toi aika paljon painoa tohon heppaan. Mutta kuitenkin kiinnittelen uudestaan tämän harjan, teen siitä vähän ohuemman ja sitten lopussa tasaan sen niin kuin, että nuo jouhet on samanpituiset ja toi lopputulos on sitten kans vähän nätimpi. Siinä on nyt tämän toisen hepan harja tehtynä. Eli tein sille edelleen tällaisen pitkän harjan, millainen sillä jo olikin. Mutta mä tein siitä vähän ohuemman kuin mitä se alkuperäinen. Siitä jäi tämän verran lankaa yli. Mä laitan noin säästöön, koska ne on aika pitkiä pätkiä, niin mä voin sitten tulevaisuudessa käyttää ne jollekin muulle hepalle. Sen takia tein vähän ohuemman harjan tälle nyt, koska tää on tosiaan tosi isokokoinen heppa. Eli se on jo sen takia aika painava. Ja kun tuohon ison kokoon vielä lisätään tällainen pitkä, paksu harja, niin voitte vaan kuvitella, miten paljon tuo heppa painaa. Ja tuossa tosiaan, kun sain tämän täytettyä, siinä kohtaa, kun vielä oli alkuperäinen harja kiinni, niin siis huomasin, että aika paljon on painoa. Joten sen takia tein ihan vähän sen ohuemman tästä. Mutta tää on siis siltikin tällainen aika tuuhea harja. Mä siirrän näitä korvia ihan pikkasen niin kuin taaksepäin, jotta ne on sitten oikealla kohdilla. Ja mä tossa jo muutamia reikiä paikkailinkin tuota harjaa ommellessa, mutta täällä on tosiaan nämä kaikki saumat pitää vahvistella ja vähän reikiä paikata ja sen sellaista. Mutta nyt mä pidän kuitenkin pienen tauon. No joo, jatketaan sitten töitä. Mun pitää seuraavaksi kepittää tää yksi myyntiheppa, koska tää ostettiin kepin kanssa. Elikkä lähdetään vaan kepittämään tätä heppaa. Niin ja tää siis ei oo ilmastointiteippiä, vaikka tää on aika lailla niinku saman väristä kuin ilmastointiteippi. Niin älkää ikinä kiinnittäkö heppaa ilmastointiteipillä tohon keppiin. Koska ilmastointiteipissä on sellainen niinku liimapinta, että se sitten tarttuu tohon kankaaseen, niin siitä on tosi vaikea
sitten irrottaa sitä teippiä täältä hepan kiinnityskohdasta ja ylipäätään niitä liimajälkiä sitten niinku kepistä ja siitä kankaasta. Mut kuitenkin kansi olla sellainen niinku vahva teippi, niin kuin mulla tässä on. Mä en muista, oliko tää jollain kangasteippi nimellä vai millä tätä myytiin. Mutta tää ei tosiaan jätä sellaista hirveätä liimapintaa sitten, jos joskus tää heppa pitää vaikka kepittää uudestaan. Kas näin. Siinä meillä on heppa kepitettynä ja seuraavaksi sitten vaan pakataan tämä. Tosiaan tällä kirjavalla on nyt toi harja päässä. Mä irrotin nuo korvat ja laitoin ne niin nuppineuloilla parempiin kohtiin kiinni. Seuraavaksi pitäisi ommella ne. Ja samaten mä niin kun kiristelin ton noi kaikki saumat ja paikkailin muutamat reijät siltä. Sitten tää isompi heppa, niin mä purin täältä ton harjan pois. Se on niinku tossa odottamassa. Ja sitten mä irrotin korvat, pienensin niitä vähän ja nyt ne sitten pitäisi ommella. Samaten otin silmät ja sieraimet pois, koska ne pitää tehdä uudet. Mutta kiinnitellään näille molemmille nyt korvat ja sitten tehdään tolle valkopäiselle toi harja uudestaan. Nyt on tällä kirjavalla korvat tosiaan päässä. Ja sitten seuraavaksi vaan tälle valkopäiselle korvat päähän. Nyt mä ajattelin julkaista tonne Instagram-storiin, jotta saadaan siellä jonkinlaista aktiivisuutta pidettyä yllä. Pieni mainostus myyntijutuista. Ja siitä, että huomenna on postituspäivä, että vielä saa nopeilla kaupoilla niin sanotusti pikatilauksen. Sitten mä katson tässä nyt samalla vielä noin Instagramin viestit. Siellä oli pari viestiä, niin vastailen niihin. Nyt mä vähän järjestelen nopeasti tätä varastoa. Eli laitan tästä nämä kaikki tavarat oikealle paikoilleen. Sinänsä mitään siivoamista tässä nyt ei ole, että tavarat vaan paikoilleen, niin sitten tää on taas hyvässä järjestyksessä. Tällainen pikajärjestys nyt tässä. Nyt on sitten tavarat oikealla paikoillaan. Mä sain tosiaan noin korvat kiinni ja aloitin jo tekemään tälle harjaa. Mä joudun nyt käyttämään tässä niinku tukilankana valkoista villalankaa, koska multa oli päässyt musta villalanka loppumaan. Mä en ollut ollenkaan huomannut, että multa oli musta loppunut, niin pitää nyt käyttää sitten valkoista, mutta mä teen sen verran tiheän harjan tälle, että toi valkoinen tukilanka ei tule tuolta sitten näkyvään. Mä vähän ajattelin tässä, jos mä saisin nämä molemmat projektihevoset tänään tehtyä valmiiksi. Tämän harjan jälkeen näitä puuttuu enää molemmilta silmät ja sieraimet. Niin jos mä saisin tänään tehtyä nämä valmiiksi ja otettua kuvat, niin saisin nämä sitten niinku tonne heinäkuun heppoihin. Eli mä oon jo heinäkuussa tehnyt 3 muuta hevosta, joista 2 oli myös kunnostusprojekteja. 1 oli tilari ja sitten olisi nämä 2 muuta kunnostusprojektia vielä. Me eletään nyt siis ihan heinäkuun viimeisiä päiviä. Niin olisi ihan kätevä, jos saisin nyt nämä vielä niin kuin heinäkuun hepoiksi. Niin saisi elokuun alussa sitten taas aloittaa täysin uusia heppoja. Mulla pitäisi hyvin olla aikaa tehdä nämä hepat tästä loppuun. Mutta katsotaan, jos sieltä tulee vielä jotain muita tilauksia, kun nyt laitoin ton infon tonne Instagramiin. Mä tosiaan pari kertaa viikossa postitan, eli yleensä niin kuin alkuviikosta ja sitten loppuviikosta. Ja tavoitteena on se, että tilaajien pitäisi mahdollisimman vähän aikaa odotella noita paketteja, niin siksi aina niin kuin postituspäivänäkin tulleet paketit, mikäli vaan saan niistä niin kuin noin maksukuitit, niin pyrin sitten heti pakkaamaan ja lähettämään jo samana päivänä. Sain tossa justiin ostotarjouksen ja oikeastaan saman tien rahat tästä pikkuponista. Eli tää ostettiin kepin kanssa ja tälle haluttiin sitten tilata mustat englantilaiset suitset. Eli mä kepitän tästä nyt tän hepan ja sitten teen noi suitset. Yleensähän mä jätän kaikki niin kun
tilaukset, mitä päivän aikana tulee, niin kun, että mä tekisin ne samalla kertaa. Mutta tänään on vähän tällainen hektinen päivä, koska huomenna on postituspäivä, niin mä haluan saada sitten mahdollisimman paljon valmiiksi huomiselle postitettavia. Joten tänään nyt pakkailen siinä järjestyksessä näitä tilauksia, mitä niitä tulee. Eli tää on nyt vähän tällaista hyppimistä tänään. Laitetaan tää tilaus tässä nyt valmiiksi ja sitten pakataan tämä. No joo, nyt on tää pikkuponi käpitettynä. Ja sitten seuraavana tehdään sille nämä mustat englantilaiset suitset. Ja sen jälkeen sitten tosiaan saadaan pakata tämäkin. Tuossa illemmalla tein sitten silmät ja sieraimet vielä näille kahdelle projektihepalle. Eli päädyin myös tekemään tolle kirjavaille uudet sieraimet, koska ne edelliset oli aika pienet. Mutta säilytin kuitenkin sieraimet pinkkeinä, niin kuin ne alkuperäisetkin oli. Tuossa illalla vielä riitti hyvin valoa ulkona, koska aurinko paistoi aika pitkään, niin otin sitten vielä kuvat näistä hepoista. Ja sitten näette tuossa, kun mä muokkaan nää, tai ensin oikeastaan valitsin kuvat ja sitten muokkasin ne. Sitten viimeinen asia, mitä mä tein tänä päivänä, sen jälkeen kun mä olin tosiaan saanut noin 2 viimeistä projektiheppaa myyntiin, niin mä latailin vielä näiden 2 kuvat tonne uuteen blogipostaukseen, eli esittelen tässä postauksessa tosiaan noita valmistuneita heppoja, niin latasin noiden viimeistenkin heppojen kuvat sinne ja sitten kirjoittelin nämä tekstit tästä loppuun ja sitten julkaisin ton postauksen. Ja kuten sanoin, niin oli viimeinen kepparityö nyt tälle päivää, eli tälle videolle ei nyt sitten ole muuta. Joten perinteiseen tapaan kiitos katsomisesta. Muista jättää tykkäys ja kommentti ja tilaa kanava, jos et ole jo tilannut. Kaikki noi 3 juttua auttaa tosi paljon mua eteenpäin tällä YouTube-kanavalla, eli mahdollistaa sen, että voin tehdä teille aktiivisemmin näitä videoita. Joten kiitos jokaiselle, joka siellä tukee tykkäämällä tai kommentoimalla, ja sitten ennen kaikkea, jotka on tilannut mun kanavan. Niin tosi paljon kiitoksia. Ja näillä sanoilla päätän videon tähän, joten ei muuta kuin että ensi videoon. Hei hei!